Moikka! Moi moi! Applelta päivää. Nyt olisi kuule taikahiiri unboxauksessa. Joo. Tämmönen ihme, mikä lie lautaspuikula UFO. Avataan ja katsotaan mikä homma tää on. Elmukelmut saatiin pois. Heijastavat sellaiset. Vaikuttaa yhtä hankalalta avattavalta kuin iPhone-paketit ainakin ennen. Ettei käy sillain niin kuin sille entiselle pojalle, joka oli just ensimmäisenä jonossa iPhonein jonottanut ja sitten se avasi sen toimittajan edessä ja se putosi asfaltille sieltä laatikosta. Tämmönen lasinen puikula tää hiiri on. Ei tää taida nyt lasia olla, mutta muovia kuitenkin. Tämmönen hiplailtava. Otetaan se tuosta laatikosta ja ihmetellään sitä enemmän, mitä täältä pakkauksesta löytyy. Mitä? Hieno lyysäri. Joo, täällä oli Lightning-johtokin pohjalla. Ja sitten on vaan noin tommoset manuaalit. Joo. Varrantit. Sen kummempia. Katsotaan sitä itse hiirtä sitten. Eli tämmönen peruslaser Bluetooth-hiirihän tää on. Ja tää oli ennen vanhaan tää malli oli semmonen, että tässä oli paristokotelo täällä pohjassa ja sitten Applekin myi semmosia, oliko Panasonicin Enelooppeja ja ihan omalla Applen laturilla niitä sai sinne tunkea sitten. Mutta kyllähän siinä on sitten toi Lightning-johdolla tapahtuva lataus ja onpas se tuollain ergonomisesti tuolla pohjassa. Ja tommonen nappula sitten tosta, että mistä se pistetään päälle. Ja tää päällypuoli, niin tää on sitten, tässä ei ole mitään nappeja, tässä on tämmönen naksahdus, mutta tässä on myös sitten tällainen kosketuspinta. Eli tää tajuaa niin kuin eleitä, kaikenlaisia sivelyitä ja hivelyitä kahdella sormella ja yhdellä sormella. Eli vähän samanlaisia kuin mitä tuossa tuo Applen trackpadi useammalla sormella tunnistaa, mutta tässä on vain 2 sormea käytössä tässä hiiressä niille eleille. Okei, otetaan se johto sieltä sitten pois ja laitetaan se lataukseen. Vahviset klipsut ei ole enää muoviset. Joo, tätä hiirtä on kyllä moitittu tästä lataustavasta, mutta se on tosiaan toi historiahavina, ei ole halunnut suunnittelija muuttaa sitten että missä se akku kautta patteri sijaitsee, että se on tämmönen hauska. Tätä hiirtä ei siis käytetä silloin kun sitä ladataan, mutta ilmeisesti ihan muutaman minuutin latauksella niin se käytyy yli viikon tää hiiri. Okei, sulla on tää MacBook Pro M1-prosessorilla ja mitäs nytten? Ei siihen ole mennyt enää pitkään aikaan. Joo, ei oo. Tähän täytyy nyt joku ratkaisu keksiä. Okei, ratkaisu on sitten tällainen USB-C-hubi tai Thunderbolt-hubi. Tää on tämmöisen Satesin valmistama. Tää on tunnettu tuolla Apple-piireissä laadukkaista näistä hubeistaan ja lisävälineistä ja varusteista sitten Apple-laitteille. Ja on heillä myös sitten Microsoft Surface ja taitaa olla Chromebook tuotelinjastokin. Eli tämmöisiä alumiinisia tyylikkäitä jalustoja, lisäosia, hubeja näytön alle, Mac Minin alle. No, you name it, sieltä löytyy kaikenlaista. Ja täällä nyt oli sitten mitä kaikkea tää syö. Eli tää nyt vie ton yhden Thunderbolt kautta USB-C portin tosta Macista, mutta sitten siinä saa kaupan päälliseksi sitten. Siellä on Ethernettiä, USB-A:ta monta kappaletta. Siellä oli mini-display-porttia, erikokoiset kortinlukijat ja sitten oli HDMI-liitin. Ne oli tässä lueteltuna ja toi MacBook Prohan, niin sehän pyörittää ulkoisia näyttöjä, se pyörittää yhtä 5K-näyttöä tai 2 4K-näyttöä noiden Thunderboltien kautta, mutta yleensä toi HDMI on semmoinen reissussa ja muutenkin niin semmoinen niin kuin tarvittava vehje. Ja mini-displayportti on myös sitten jossain paikoissa senkin saa kiinni, niin se on ihan parantaa liitäntämahdollisuuksia. Avataan nyt sitten tämäkin ja siinä oli tommonen teippi. Eli täältä löytyy tätä HDMI:tä ja mini-displayporttia USB-A:ta kaksin kappalein. Täällä
päädyssä oli toi Ethernetti ja yksi USB vielä lisää. Ja sitten täällä oli USB-C, eli se on läpivienti, saa myös ladattua kannettavaa sitten samalla. Ja sitten oli 2 eri kokoista muistikortin lukijaa. Toi HDMI ja nämä muistikortin lukijat, niin nehän nyt löytyy tuosta uusimmasta sitten MacBook Pro M1 Prosta, ja mikä se nyt on sitten, onko se joku X vai mikä se nyt on. No mutta kuitenkin ne viimeisimmät mallit, mutta tuossa vanhemmassa, no Apple on tietysti kuunnellut kuluttajia, että tarvitaan semmoista liitäntämahdollisuutta, että he on taipunut sitten lisäämään näitä portteja. Apple on tunnettu siitä, että portteja on mahdollisimman vähän ja kaikki toimii langattomasti, mutta pistetään sitä nyt tuohon kannettavaan kiinni, niin saadaan toi hiiri lataukseen. Onko se sävyyn? Se on vähän vaaleampi. Joo, lähestulkoon sävyyn. Tuolla Satesilla on se myös semmosia hubeja, jotka menee tähän kannettavan kylkeen kiinni, että se on siinä niinku lähes huomaamaton. No niin, meneekö ensimmäisellä kertaa oikein päin? Kato, meni. Ja tällä tämä nyt sitten lataantuu. Me tuossa just katsottiin, että ei tässä varmaan mikään valo syty, mutta sitten kun tämä on naitettu tuon Bluetooth tuon Applen kanssa, niin tuttuun tapaan sinne tulee yläkulmaan se, että laite lataantuu. Sillä on ainakin noissa muissa vehkeissä näkyy. Joo. Tämmönen laitos. Tällä saadaan nyt sitten hiirin toimimaan Macin kanssa. No ei tää nyt oikeasti näin vaikeeta ole. Siis kyllähän Apple-laitteet syö ihan minkä tahansa 10 Bluetooth-hiirtä, mutta tää nyt on tällainen. Joo. Sitten sä mietit myös Nintendon suhteen, että olisiko tuosta hubista niinku sellaiseksi matkatelakaksi. Eli kun tässä on tää USB-C ja tämähän menee niinku telakkaan kotona, joka telakka on televisiossa kiinni. Ja siinä on sitten Ethernetti siinä telakassa ja HDMI ja 2 USB-A-porttia. Niin on sitten jännä tietää, jotkut näistä hubeista toimii Nintendon kanssa ja jotkut ei. Ja jotkut on sanonut, että se vaatisi just nimenomaan sitä latauksen läpivientiä, että se näyttöyhteys toimisi. Tai sitten jotkut sanoo, että Nintendo on jotenkin salannut sen signaalin, mutta tiettävästi jotkut on saanut tämmöisiä toimimaan. Minä en tiedä, toimiiko tää ton kanssa, mutta tää on nyt sitten extra ja plussaa, jos me saadaan tästä matkatelakka itsellemme tuohon Nintendoonkin vielä. Saa kommentoida Applen hiiriratkaisuja. Apple on tunnetusti ollut silloin se Hakipak, eli lätkä hiiri, joka ei ollut ikinä oikeassa asennossa, se pyöri. Mutta on sillä ollut se semmoinen Magic Mouse 1:nkin, missä oli sitten se semmoinen nypylä, eli moneen suuntaan pyörivä rulla. Se on mun lempparihiiri, kaikkien aikojen lempi. se on mullakin ollut. Mutta nyt mennään sitten tällä uudemmalla Magic Mousella. Jees, ei kai tämän kummempia täältä tähän. Moi moi! Moi moi!